This is a story about four guys who were spending a night in the Niagara when a horrific change of an event happened. Oltiin Niiralassa istumassa iltaa koko porukalla. 4 äijää kiskomassa olutta urakalla. Heiteltiin noppi, otettiin pientä kädenvääntöä. Jossain vaiheessa illanvietto otti isompaa juonenkääntöä. Hämyä totes, kuparilla vaan vetelee viimeisiä. Väki hiljeni, en osaa selittää porukan ilmeitä. Triple L meni ihan tulipunaiseksi. Lese oli kun olis nähnyt kuolleen, meni vitu hiljaiseksi. Hämyä räppäs hiuksia niin kuin jotain syyhyä. Kohta näin Lesen raivoissa hakkaamassa tyynyä. Hei jätkät, mitä me tehdään? Myyntiakin loppu. Nytten vastauksia ihan vitullinen hoppu. Ruppe jengilläkin olemaan olotilan laskuja. Äkki rahat kassaa, tyhjennellään pöytään taskuja. Telegrammista etsimässä lugeja, olutta rommia, käsidesiä, edes perkele kiljua. Ootella vastauksia, pakko sitä juomista on saatava. Telegrammista vastaa käyttöön nimi viina raakana. Täältä löytys kiljua, tosi tasku lämmin. Sijaan Tinna on Annikin, tie 3 Saarijärvi. Päämäärä on mennä sinne linja-autolla. Hämy ehdottaa bussissa ottaa helvetin laitonta. Entä jos pöllitään ne, meillä on kumminkin ylivoima. Ollaan vitulle vetukka, jolle maistuu myöskin roina. Hauviksella pää posahtaa niinku meloni. Pöllitystä kiljusta teen drinkin, johon hyydynän kokisseroni. Paikalle saavuttaa, vastas ompi huppupäinen kaifari. Selvästi persu huppari, läpi paistaa vaimari. Nökkään ja lähestyn kohti sitä tyyppiä. Tripla L pusikossa, jostain koittaa kyykkiä. Tämä on ryöstä, kiinni kiljupullossa. On ala kynnessä vihasta johtuen, aivan vitun syljessä. Kaverit auttakaa ja nyt te perkele äkkiä kuule varmistimen. Lese pyörittelee kädeskäppiä, jolla osoittaa päähän tarkalleen silmien väliin. Äkkiä tuo flinda tänne, että päästään känniin. Äkkiä tuo flinda tänne, että päästään känniin.